Voit auttaa Hopen toimintaa usealla eri tavalla. Vapaaehtoistyöllä, tavaralahjoituksilla, rahalahjoituksilla, liittymällä jäseneksi tai auttamalla yrityksesi kautta. Voit lahjoittaa siistejä, ehjiä ja nykyaikaisia lasten ja nuorten vaatteita ja kenkiä. Monilla paikkakunnilla otetaan vastaan myös aikuisten vaatteita. Otamme vastaan pientä kodin tavaraa, kuten pyyhkeitä ja liinavaatteita sekä astioita. Myös harrastusvälineet, kuten polkupyörät, lastenrattaat ja vauvantarvikkeet, ovat erittäin tervetulleita. Lahjoitettavien tuotteiden tulee olla ehjiä ja siistejä, sellaisia, joita voisit antaa vaikka ystävälle. Vastaanotamme myös rahalahjoituksia. Lahjoitusvaroin tarjoamme lapsille ja nuorille harrastustukea sekä vapaa-ajan elämyksiä. Voit lahjoittaa aikaasi. Hopen vapaaehtoisena pääset tekemään tärkeää työtä, kuten auttamaan lahjoitusten vastaanottamisessa ja lajittelussa, varaston järjestelyssä, asiakastyössä tai vaikka somevastaavana. Kun on tahtoa, on toivoa. Kiitos avustasi.